No niin, eli tämä olisi vaihtopetsi-video, mutta erilainen kuin muut. Vaihto tapahtuu niin, että sovitaan aika, jolloin nähdään ja vaihdetaan petsejä, koska me ei haluta luopua petseistä ilman, että me saadaan niiden tilalle mitään. Ja otan nyt ensimmäisen tärkeimmän, jonka vaihdamme vaan, jos vaihdossa on toisella puolella mäyräkoira. Elikkä mäyräkoira olisi idea. Ja siis sillä on kulmaa tuolla. Sitten sillä on vähän tuolla nenässä noin. Mutta se näyttää nyt, sillä on siis aika vähän tuolla kulmaa, että se ei siis jotain pisteitä. Niin, se oli se ensimmäinen ja erikoinen ja vaihdamme sen vain toisesta mäyräkoirasta. Ja sen pitää olla populaari. Sitten liito-orava. Liito-orava ja tällainen ika tuolla toivottavasti lähtee pesussa. Mutta pesemme tämän ja sillä vähän tuolla ruostetta. Niin se. Mutta siis en mä halua siitä mäyräkoirasta tämän näköisiä mäyräkoiria. Vaan haluamme tämän muotoisia. Ei tämän muotoisia. Se oli siellä. Sitten on ovo, jolla on nyt tuolla on kulmaa. Tuossa on jotain. Sen silmät on aika. Sitten on pupu. Vähän tuossa silmillä on nyt aika vahvasti. En tiedä kuka on tehnyt töitä. Sen silmien ympäri on jotain. Ja jotain. Sitten on, tää nyt on ainakin haivassa kunnossa. Ei pitäisi olla mitään. Sitten on lammas ja silloin tuolla vähän levinnyttää. Sitten tulee jotain. Suurin osa on sitten aika vanhoja. Silloin ehkä vähän likaa, joka lähtee pesussa ja tuolta on yksi lika, niin en ole siitä ihan varma, mutta tämmönen. Sitten on tällainen ihan normaali. Tuolla on vähän likaa ja toivottavasti suurin osa lähtee pesussa. Sitten on tällainen pupu. Näyttää olevan tuolla jotain. Ja tuolla. Mutta muuten ihan hyvä. Ja viimeinen, mutta ei vähäisin eikä surkein. Tuolla vähän likaa. Niin. Ja siis, siinä oli vaihdopetsit ja minä en ole vaihdossa. Ja mäykästä. En koittaa joskus. Siis mäykästä. Ja muistakaa vaihtotapa, eli sovitaan aika, jolloin nähdään ja silloin vaihdetaan. Aika on. Ja mäyräkoirasta tämän vaihtoon, ei tämän muotoista. Niin, mutta siinä oli video, jonka